Moi ja tervetuloa! Mie on Jenny. Tällä videolla me vapautetaan pettymyksen tunnetta. Ota siis ihan ensi hyvä asento. Sulje silmät hetkeksi. Ja tuo mieleen jokin, mikä ei mennytkään omien odotusten mukaan. Anna pettymyksen tunteen nousta pintaan. Voit arvioida tuon pettymyksen tunteen voimakkuutta skaalalla 1-10, jossa 10 on sellainen tosi voimakas pettymys ja 1 semmoinen lievempi tunne. Avataan sitten silmät ja lähdetään taputteleen tuota pettymyksen tunnetta. Eli seuraa perässä. Otan täyden vastuun omasta hyvinvoinnistani. Vaikka tunnen pettymystä, valitsen silti rakastaa ja hyväksyä itseni. Vaikka tunnen pettymystä, päätän silti rakastaa ja kunnioittaa itseäni. Vaikka tunnen pettymystä, koska en saanut mitä halusin, eivätkä asiat menneet niin kuin odotin. Vaikka tunnen pettymystä, valitsen rakastaa, kunnioittaa ja hyväksyä itseni täysin. Päätän rakastaa ja arvostaa itseäni ja myös kaikkia muita ihmisiä, jotka liittyvät tähän pettymykseen. Kaikki tämä pettymys. Olen niin pettynyt. Halusin jotain todella paljon. Ja niin ei tapahtunutkaan. En saanut mitä halusin. En saanut mitä toivoin. Ja tunnen niin paljon pettymystä. Ja myös vihaa, epäreiluutta. Siitä, etten saanutkaan mitä halusin. Ja tunnen myös surua. Surua siitä, että menetin jotain, mitä olin odottanut. Kaikki nämä tunteet, nämä voimakkaat reaktiot ovat okei. Annan itselleni luvan tuntea nämä tunteet. Annan itselleni luvan näyttää nämä tunteet. Annan tunteiden virrata lävitseni, mutta muistan, että tunteet ovat vain tunteita. Enkä liitä niihin sen kummempia tarinoita. Vaikka asiat eivät menneetkään niin kuin halusin, se ei tarkoita, että minussa on jotain vikaa. Eikä se tarkoita, etten ansaitsisi hyvää. Joten vaikka tunnen olon epämukavaksi, tiedän, että pettymys on vain ohjelmoitu reaktio ja merkki siitä, että olen elänyt tulevaisuudessa enkä tässä hetkessä.
Olen tarrautunut kiinni tiettyyn lopputulokseen. Mutta nyt valitsen päästää irti. Valitsen mieluummin rauhan. Valitsen tuntea oloni hyväksi. Luotan, että universumilla on minulle toinen suunnitelma. Entistä parempi suunnitelma. Paljon parempi. Joten päästän irti pettymyksestä. Päästän irti vihasta ja surusta. Päätän vapauttaa ne solutasolla. Vapautan pettymyksen. Vapautan pettymyksen solutasolla. Vapautan sen läpi menneisyyden. Läpi hetkien, jolloin tunsin pettymystä. Jolloin asiat eivät menneet niin kuin odotin. Minä valitsen rauhan. Valitsen luottaa universumiin. Luotan, että se, mikä on minulle tarkoitettu, tulee kyllä aina tapahtumaan. Ja tiedän, että torjunta on vain suojelua. Tiedän, että ansaitsen hyvää. Annan itselleni luvan tuntea rauhaa. Minä ansaitsen rauhan. Tiedän, että vaikka yksi ovi sulkeutuu, toinen avautuu. Ja se on parempi ovi. Joten päästän irti pettymyksestä. Ja toivotan uuden mahdollisuuden tervetulleeksi. Annan itselleni luvan tuntea rauhaa kehossani, mielessäni ja sielussani. Otetaan syvä hengenveto sisään ja suun kautta ulos. Sulje silmät. Ja tunnustele hetki. Miten arvioisit nyt tuon pettymyksen tunteen voimakkuutta 1-10? Ja uudestaan sisään. Ja vapauta. Hienoa. Kiitos, että olit mukana. Toivottavasti tämä toi helpotusta. Ja muistathan, että voit parhaiten tukea tykkäämällä tästä videosta, jättämällä kommentin ja laittamalla tämän kanavan tilaukseen. Kiitos paljon ja namaste!